Pistetään toi tonne. Okei. Okay. Ja nyt kiinni. No niin, miltä se tuntui? Kyllä se vähän yllätti. Niin? Potkasee. Ja nyt on tää kato sit. Hei, haluaisitko tulla mukaan oppimaan haulikkoammuntaa ja kisaamaan vähän hyvän asian puolesta? Suomen ampumaurheiluliitto, Suomen Lions Club ja SSG järjestävät 31. päivä toukokuuta hyväntekeväisyystapahtuman Hyvän elämän kiekot. Sen tarkoituksena on auttaa syrjäytyneitä nuoria. Opettajia koulutetaan ennaltaehkäisemään ja tunnistamaan ne merkit, jotka saattavat kertoa nuoren syrjäytymisestä. Lisätietoa saat osoitteesta www.kiekot.fi. Kerää firmastasi 4 ihmistä ja tule mukaan!